Vuosi oli 96. Oli 25-vuotias ja meillä oli kauhean intohimo, että hei, että pitää tehdä jotain erilaista. Me tehtiin valtavasti töitä. Aamulla töihin, illalla myöhään kotiin. Ja meille tuli semmoinen ajatus siitä, että miksi me luoda kilpailua. Miksi pankeilla pitää olla pankkisidonnaisesti isot, että miksei yksityisellä puolella. Ja yhtäkkiä meillä olikin 25 toimistoa ympäri Suomen ja asiakkaita tuli. Vajaa 200 ihmistä oli töissä. Ja se oli mahdollista. Ja se oli mahdollista sen takia, että meillä oli valtava intohimo. Me ei koskaan petetty asiakkaan luottamusta, niin kuin ei tehdä tänä päivänä. Jos aikoo tulla hyväksi kiinteistövälittäjäksi, niin pitää ymmärtää se, että ihmiset ei osta tai myy asuntoa huvikseen, vaan siellä on joku tarve takana. Ymmärtämällä niitä asioita siellä taustalla pystyy kiinteistövälittäjä tekemään parasta palvelua. Ja väitän ehdottomasti, että Open Market kiinteistövälitysketjussa jokainen työntekijä, joka työskentelee, on motivoitunut, on ahkera, luotettava. Vaikka meillä on ollut 36 000 asiakasta toimeksiantoa, silti jokainen asiakas, uusi asiakas tulee. Se on meille se tärkein asia. Open Marketissa joka ikinen kiinteistövälittäjä on valmis laittamaan itsensä likoon, tekemään tulosta sen asiakkaan eteen. Open Market-ketju ja konsepti, se tuotiin Yhdysvalloista, missä oli itsestään selvää, että kaikki kiinteistövälittäjät myy toisten kohteita. Tärkeintä on, että kauppa käy ja tärkeintä on, että asiakas saa myytyä se asunnon mieluummin nopeasti kuin hitaasti. Ja sitten välittäjät jakavat palkkionsa. Lähes kaikki ketjut Suomessa, kaikki merkittävät kiinteistövälittäjät on tehnyt yhteistyötä meidän kanssa. Nuoret kiinteistövälittäjät ja innovatiiviset kiinteistövälittäjät ymmärtävät sen, että ei ole mitään järkeä, että on vastakkainasettelua, vaan järkevää tehdä yhteistyötä ja kauppa käy, varsinkin heikompana aikana. Se on se tie, se on se tulevaisuus, mihin suuntaan me ollaan menossa. Me halutaan kasvaa, me halutaan tulla suuremmaksi ja me etsitään jatkuvasti ihmisiä meidän ketjuun. Me etsitään kiinteistövälittäjiä, me etsitään yrittäjiä, jotta me pystytään laajentumaan ja tekemään tätä työtä.